Niin, hei, eli minä Mäkinimen Teijo on tuota koulutuskeskus Salpauksen näitä talonrakentamisen opettajia. Ja tuota, mehän täällä opiskellaan niin kuin talonrakentaja-ammattiin, mikä on tuota, tämmönen, niin kuin perustuu tämmöiseen tutkintorakenteeseen, mutta jos nyt sitten keskitytään tämmöiseen kirvesmiehen ammattiin. Eli kirvesmiehäs on niin kuin ammattinimikkenä hyvin vanha. Edelleen se on kylläkin käytössä tuolla, vaikka niin kuin virallisesti se on poistunut, niin käytössä tuolla rakennusalalla. Eli no, kirvesmiehen nimittehän on tullut siitä, että sehän oli tuota aikoinaan tämä ammattikunta, mikä rakensi Suomeen nämä hirsitalot. Eli se on hyvin arvostettu ammattikunta. Niillä yleensä oli tota tilauskirjat ihan tupaten täynnä. Eli ne oli täynnä jo, sanotaanko vuosi, kaksi, kolme vuotta eteenpäin. Ja nehän keräsi näitä tota työmaita sitten johonkin tiettyyn pitäjään ja kävi siellä rakentamassa. Ja eihän ne mitään tietenkään kauhean kiertolaisia ollut, että nehän yleensä saattaa yhdelläkin paikkakuntaa ehkä vuoden kerrallaan ja rakentaa useamman talon. No, nykyään edelleen siis kirvesmiehen tämä niin kuin nimike on olemassa, eli sillä lähinnä tarkoitetaan tämmöistä nykyajan rakennustyömaalla ammattikuntaa, mikä tekee sitten hyvin monipuolisesti töitä, puurakentamista ja elementtirakentamista ja sisustustyötä ja hyvin monenlaisia asennustöitä ja työkaluja käytetään. Ja ehkä tämä on niin kuin yksi hyviä puolia tässä ammatissa on, että tämä on todella laaja. Että työtehtävät vaihtelee hyvin paljon, mutta myös sitten erilaiset työmaat ja työympäristöt. Eli täällä sä voit sitten ikään kuin hakeutua normaalisti rakennustyömaalle. Siellä on sitten tämmöisiä omakotitalotyömaata, rivitalotyömaata tai kerrostalotyömaata. Jokaisessa näissä on niin ihan omat tietyt piirteensä ja sitten voit erikoistua sitten, jos haluat siisteihin, NS-siisteihin sisähommiin, niin sitten tuota teollisuuteen, eli esimerkiksi vaikka sitten betonielementtiä tekemään, taikka teräselementtiä tai puurakentamisen elementtejä. Ja tässä on heti meillä yksi esimerkki, tämä on oppilastyönä tehty tämmöinen puurunkoinen talo, ja tämä itse asiassa on elementtirakentamista, vaikka se täällä meillä hallissa on tehty. Täältä tuota, jokainen seinä purkautuu ja tarkoitus on sitten tuota kasata tämän tuonne työmaalle. Eli täällä sisätiloissa tämä on saatu hyvissä olosuhteissa tehtyä valmiiksi, ja työmaalle se käydään sitten asentamassa. Joo, tässä tämän pätkä ehkä sitten.